Suomessa on 60-70-luvulla ojitettu valtava määrä soita, pääasiassa metsätalouskäyttöön, vähän muuhunkin, mutta nämä metsäojitetut suot ja niiden kohtalot, mitä sille hiilelle siellä tapahtuu, niin on hyvin kiinnostavaa siinä mielessä, että tätä pinta-alaa on paljon Suomessa. Ja soiden kyky sitoa hiiltä kiinnostaa sen vuoksi, että sillä on niin kuin merkitystä ilmastonmuutoksen kannalta ja ilmastonmuutoksen hillitsemisen kannalta. Mentiin eteläsuomalaiseen semmoiseen karuun metsäojituspaikkaan ja pystytettiin sellainen 20 metriä korkea masto sinne metsään ja sieltä maston kärjestä imettiin sitten ilmaa mittalaitteeseen, mitattiin sitä hiilidioksidipitoisuutta hyvin nopeasti ja samaan aikaan mitattiin tuulen liikkeitä, niitä pyörteitä hyvin nopeasti ja tästä tiedosta me pystytään laskemaan kullekin ajan hetkelle se hiilidioksidin liikkuminen, kuinka paljon sitä liikkuu ja mihin suuntaan. Eli vapauttaako se metsä sitä vai sitooko se sitä, sekä ne puut että turve. Ja me sitten tästä aineistosta pystyttiin laskemaan päivittäisiä hiilidioksiditaseita ja niitä siitä eteenpäin niin kuin myös vuosittaisia hiilidioksiditaseita. Ja tästä sitten saadaan se tulos, että onko se metsikkö hiilen nielu vai hiilen lähde. Ja sitten me samaan aikaan vielä mitattiin sen puuston, siitä itse puustosta sitä hiilen sitoutumista. Niin jos me tästä kokonaistaseesta vähennetään se puuston osuus, niin me päästään kiinni siihen turpeen hiilen varastoon. Ja se on se, mikä erityisesti kiinnostaa, että kasvaako se turpeen hiilen varasto vai pieneneekö se. Päätulos oli meillä, että tämä kyseinen metsikkö, missä me mitattiin, niin oli hiilen nielu, joka oli aika ehkä yllättäväkin tulos joidenkin mielestä, että se ojituksenkin jälkeen se suo voi sitoa hiiltä. Mutta me todettiin siinä näiden mittausten perusteella, että myös se itse turvekerros lisäsi hiilivarastoon sen ojituksen jälkeen. Tässä kuvassa meillä nyt on aikasarja tuolta syyskuulta 2004 joulukuun loppuun 2005. Ja tällä ylimmässä kuvassa nämä mustat palkit ovat päivittäisiä hiilidioksiditaseita. Aina kun palkki on tämän viivan yläpuolella oli positiivinen, niin silloin on kyseessä päivä, jolloin sieltä metsiköstä vapautuu hiilidioksidia enemmän kuin sitoutuu. Ja sitten taas vastaavasti, kun palkki on miinusmerkkinen, niin silloin sinä päivänä se metsä on toiminut hiilidioksidin nieluna. Ja sitten tässä samassa kuvassa meillä on myös lumenpaksuus ja pohjaveden pinnan korkeus. Tästä nähdään, että kesällä se käväsee syvemmällä kuin muina vuoden aikoina. Sitten meillä on auringon säteily. Tässä on tietysti keskikesä ja täällä on talvi. Ja sitten meillä on ilman lämpötila ja maan lämpötila, joka samalla tavalla osoittaa talven ja kesän sijoittumisen tähän kuvaan. Ja viimeisessä alakuvassa on päivittäinen sademäärä. Ja niin kuin tästä kuvasta nähdään, niin talvella se metsikkö toimii oikeastaan joka päivä hiilen lähteenä. Sitten tuossa huhtikuun alussa se hiilitase kääntyy nieluksi niin, että se metsä rupeaa enemmän ja enemmän yhteyttämään. Siellä on lukunottamatta muutamia loppukesän päiviä, jolloin siellä sitten, kun on pilvistä eikä ole säteilyä, niin se metsikkö toimii lähteenä, mutta sitten taas syksyllä se kääntyy lähteeksi. Ja nyt jos nämä päivätaseet tästä vuoden ajalta summataan, niin päädytään ihan reiluun negatiiviseen lukuun, eli se osoittaa sitä nieluisuutta. Ensinnäkin tämä on ihan ainutlaatuista tietoa, että tämmöistä ei ole muualla aikaisemmin mitattu, että näitä metsäojitettuja soita olisi suoraan päästy mittaamaan. Ja tämä tulos osoittaa nyt sen, että tämmöinen ojitettu metsäkin voi toimia hiilen nieluna. Ja se, mihin näitä tuloksia voidaan hyödyntää, niin ennen kaikkea tämmöisessä sekä Suomen että koko Pohjois-Euroopan alueen käsittävässä kasvihuonekaasupäästöjen inventoinnissa, mitä maat joutuu tekemään, on velvoitettuja tekemään. Se on ihan suoraan käyttökelpoista sinne. Ja toisaalta voidaan laatia maankäytön suosituksia näille turvemaille, että mitä niille tehdään jatkossa, kannattaako niitä pitää ojitettuna. Mutta nyt täytyy sitten myös muistaa, että tässä on kyse yksittäistapauksesta, että me ollaan oltu yhdellä paikalla ja tätä ei voida yleistää koskemaan kaikkia metsäojitettuja soita. Että on viitteitä siitä, että tämmöiset toisen tyyppiset runsasravinteiset metsäojitusalueet toimii toisella tavalla, että ne ovatkin hiilen lähteitä ja tätä varten täytyy tehdä vielä lisää tutkimusta, että saadaan kokonaiskuva näistä metsäojitusalueiden hiilen kohtalosta.